suosittelisinkin, että tämmöisiä videoita ei enää tehtäisi. Mikä on uuni, niin se käyttäytyy ihan eri tavalla, mitä tämä käyttäytyy. Mut siinä melkein niin kuin mieluummin pitää luukkuun niin pitkään auki, kun se kunnolla lähtee vetämään. Mutta se on eri tavalla, se on valettu silleen pikkusen ylemmäs tuolta takkoon, ja siinä on eessä semmoinen kynnys, että tässähän ei ole. No niin, se heti tupsautta, kun vain luukku tuossa aukossa. Se tekee tuon ihan, vaikka panisi hyvin pienen, niin tulee tuonne, niin se tekee tuon. Katsotaan, miten se saa. Tämä on valametin avain. Kokeillaan, lähtikö se pyörimään. Tämähän kyllä veikko, jotta saattaa olla suhteellisen heikko. Tuon saadaan sinne tuon lau-oven. Korotin sitä pikkusen. Siellä on nyt matkailuauto sisään. Se mahtui sinne aika hyvästi. Sitä jäi se oli 2-5 senttiä puolelleen suurin piirtein. Kun siinä on tuo markkis, niin se joku kaventaa sitä sen reilun 5 senttiä vielä. 5 senttiä jäi puolelleen tilloon, mutta pikkusen laitto tuohon niinku alle, vasemmalle puolelle alle lauttoon, niin se mennä luiskahti aika nätisti sinne. Kokeillahan tätä vehettä. Ja kyllä on niinku... Missähän tässä olevinnaan se pakkosyö. En tiedä. Tuo pumppuvopi tuo. En tiedä missä liian.
vauhtia. Melko niinku varma on kyllä, että ei lähde pyöri. Ei lähde pyöri. Vaihe vappaalle. Pitäis olla vappaalle. Nythän tuo pyörittävä ei lähe. Mikähän siinä? Onhan siellä kesälaantu tulla. Vittu kun ei tiiä. Vittu kun ei tiiä. Tulihan tuota kyllä savua, että kyllä se nyt polttaa. On se ainakin vielä nestemäistä. Ei se lähde, saatana. Ei se lähde. Tyhjä. Pani lämpimä. Kyllä siinä pelovaa tuo lämmitin taito. Perkele, kyllä se kuuma. Olipas kuuma. Kyllä se siis. Se lähtee lämpimään. On tähän lämmitämään. Jos se siitä tokkeen. No, sinä rupesit sitten ehtoon näille kesken urakan. Perkele, siellä ei lorvita. Toihin siitä. Hinksutus ja hauksutus vain kuuluu. Ylipäätänsä pitää tuollaista paskaa laittaa kaikkien nähäville. Ei se niin helppoa.